Missä? Sairaalassa. Hyvissä käsissä. Sä oot ollut täällä jo muutaman päivän. Sä oot tuksua. Sulla oli aika paljon kasvoissa haavoja. Eikö sulla noin siteet? Ei. Älä yritä nousta. Sun pitää nyt levätä ja kerätä voimia. Sofia. Sofia on Jukan luona kotona. Maarit tuli kanssa katsomaan sua. Maarit. Sofia lähetti sulle paljon terveisiä. Hanna voi mainiosti. Me jopa juteltiin muutama sana. Mahtavaa. Siis se voi paljon paremmin jo. Se olisi melkein noussut jo ylös sängystäkin, kun mä sanoin, että on parempi levätä. Aivan. Meidän on muistettava, että me rasiteta sitä liikaa. Mä tiesin, että Hanna herää. Hanna ei ole luovuttaja. Joo, Hannalla on luja tahto ja terve keho. Mikäs semmoisen nujertas? Mä soitan sen vanhemmille. Kerro hyvät uutiset. Pitäisikö mun mennä hoitaa pari työjuttua? Ja mä voisin mennä nukkumaan, jos mä vihdoin saisin unta. Maarit, voisit sä jäädä tänne, ettei Aleksin tarvitse herätä Sofian takia yöllä? No et säkin voi jäädä. Ei, kyllä me hoitaa ne rästi jääneet työt. Hanna. Jukka. Täällähän ollaan reippaana. Jukka. Millainen olo sulla on? Tätä vauhtia äiti paranee. Isin pikku tammenterho. Huomenta. Saitteko te hyvin nukuttua? Huomenta. Saiko se työt tehty? Työt? Joo, sain. Koko yö siinä menikin. Onks Hannasta kuulunut mitään uutta? Hannan tila on vakaa. Se on jo parempaan päin. Se on Hannalle rankka paikka herätä yksin ja tajuta, missä tilassa se on. Hanna heräsi, kun se kuuli mun ääneen sen tajuttomuuden läpi. Rakkaus herätti sen ja rakkaus auttaa sitä selviämään tosta. Eikö siinä ollut aivokirurgiallakin vähän osuutta? Ai nyt ne lääkärit onkin osaavia. Viimeksi haukuit niitä epäpäteviksi puoskareiksi. No mä olin hermona. Eikä se aivonverenvuoto rakkaudella kyllä tyrehtynyt. Hei, älä aliarvioi rakkauden voimaa. On sitä kummempaakin kuultu. No älä nyt sinäkin siinä. Vielä sä tulet näkemään, että mun ja Sofian rakkaus auttaa Hannan parantumaan ihan kokonaan. Aleksi on niin lapsellinen. Se luulee, että Hanna kokee joku ihme parantumisen pelkästään rakkauden voimalla. Sama kai se on, mistä Aleksi uskonsa saa. Oli se sitten rakkaudesta tai lääkäreiden pätevyydestä. Kunhan ei rahaa sinne mitään puoskareita. Pääasiahan on nyt se, että Hanna on herännyt. No näin on. Mutta se rasittaa Hannaa liikaa, kun se ravaa siellä jatkuvasti ammentamassa rakkauttaan. Sen pitäisi antaa nyt henkilökunnalle työrauha. Jukka. Kyllä se Hannakin ilahtuu nähdessään Aleksin. Sitä se Miakin halusi silloin ennen kuolemaansa. Nähdä läheiset ja rakkaat ympärillä. Tää on nyt ihan eri asia. Hanna ei ole kuolemansairas. Sä oot parantunut ihan silmissä. Sattuuko sua vielä kauheasti kasvoihin? Sofia. Sofia voi hyvin. Sinne se jää leikkimään mun Miaukin kanssa. Mulla on ikävää. Sä halusit nähdä Sofian. Mä tuon se heti illalla.
Sofiallakin ollut sua ihan kauhean ikävää. Mitäs Hanna on jutellut? Niitä näitä. Ei se vielä hirveän paljon jaksa jutella. Onks Hanna mitään siitä onnettomuudesta sanonut? Ei me mistään noin vakavasta vielä puhuta. Mut Sofia Hanna haluaa tavata, mikä tarkoittaa, että se voi jo paljon paremmin. Ja Hannalle tekee hirveän hyvää nähdä Sofia noin iloisena ja hyvinvoivana. Jaha, ootko sitten lähdössä kävelylle? Ei, mä vien Sofian tapaa Hannaa. Miten sä voit olla noin ajattelematon? Ai kun mä vien Sofian tapaa äitinsä. Äitinsä, joka on kääreissä, piipittävien koneiden ympäröimänä. Hanna itse toivoi tapaavansa Sofian. Hanna nyt ei pysty ajattelemaan asiaa edes omalta kannalta, saatika sitten Sofian. Minä puhuin Hannaa hoitavien lääkäreiden kanssa. Hanna ei kestä nyt yhtään tunnejärkytyksiä. No enemmän Hanna järkyttyy, jos ei se saa tavata Sofiaa. No mitä sä menet puhuu lääkäreille mun ohi? Mä teen just niin kuin Hanna toivoo. Sulla taitaa nyt olla tunteet pelissä. Sen takia on parempi, että minä päätän tästä lähtien Hannaa koskevista asioista. Siis mikä siinä on niin vaikeaa ymmärtää? Hanna haluaa nähdä Sofian, niin Sofia haluaa varmasti nähdä äitinsä. Kun se ei ole kenenkään edun mukaista. No ei ehkä sun. No en mä tässä itseeni ajattelekaan. Mietis nyt vähän. Mikä näkyistä odottaa siellä sairaalassa? Se joka tapauksessa pelästyy niitä laitteita tai tuskin edes tunnistaa Hannaa. Kyllä lapsi oman äitinsä tuntee. No olis parempi, ettei tuntisi. Miten sä voit olla noin kylmä? Mä oon järkevä, toisin kuin sinä. Mutta ymmärrettävähän se on tässä tilanteessa. Joten se on parempi, että mä teen Hannaa koskevat päätökset. Jukka kulta, ei tässä ole kukaan sen parempi tai järkevämpi tekemään päätöksiä. Aleksi yrittää tehdä vaan vääriä ratkaisuja. Minä puhuin Hannan isän kanssa ja useamman ihmisen kanssa siellä sairaalassa ja kaikki oli samaa mieltä. Samaa mieltä mistä? Siitä, että Sofian ei ole hyvä mennä sinne. Aleksi on aikuinen ihminen ja Hannan avomies. Ehkä meidän pitäisi ajatella myös Aleksin parasta. No, sitäkin mä ajattelen. Kaikkien parasta. Mä alan olemaan niin sekaisin, että mä rupean kohta uskoon Jukkaa. Kuulostaa vakavalta. Maistuuko? Ei kiitos. Vaikka mun sydän huutaa, että Hanna pitäisi nähdä Sofia, niin mä en tiedä enää kohta kehen uskoa. Kui? Niin Jukka heittää koko ajan vastaan ja mulla alkaa olla niin voimat lopussa. Hitto mikä luusari. Sä vai? Hei, meikäläinen asuu entisen muijan kämpässä, kun tää on lähtenyt toiselle puolelle Suomeen mua pakoon. Ei vastaa mun puheluihin, eikä taatusti anna nähdä mun lasta. Nyt kai se mennään luovuttaa. No en tietenkään. Lapsella on 2 vanhempaa, oli miten oli. Mulla alkaa loppua selitykset kesken, kun Sofia kyselee koko ajan, että missä äiti on. Ja Jukan mielestä olisi parempi, että se hoitaisi kaikki Hannaan liittyvät asiat. No millä helvetin oikeudella? No hyvä kysymys. Eiks Hanna sun vaimo? Avovaimo. Ja faija entinen vaimo. Minkä sä varmaan tiesitkin. Mutta ei ex-mies ole mikään peruste saada päätäntävaltaa toisen ihmisen terveydenhuoltoon. Kyllä se on potilas itse, joka päättää lähimmän omaisensa. Hanna vai? Entä jos ei se ole valinnut siihen ketään? Se oli tajuttomana leikkaukseen asti. No ei se ainakaan sun isän asemia paranna. Ei se voi noin vaan marssia sairaalaan ja alkaa sanella ulkopuolisen ihmisen asioita. Faija on vaan aina päättänyt kaikkia asioista. En mä edes oikein enää osaa kyseenalaistaa sitä. Jukka voi olla sun isä, mutta sä oot Sofian isä. Eli taatusti lähinomainen. Mä kyllä miettisin tämän rampin materiaalit uudestaan. Niin, puu on kyllä vähän liian arka tähän tilaan. No hyvä, mieti. Joo, hei. Terve. Terve. Jokos sä oot rauhoittunut? Joo. No hyvä. Meidän kyllä pitäisi puhua läpi nämä asiat hyvässä hengessä. Kuule se hyvä henki ei ole mistään muusta kiinni kuin sulla asenteesta. Aha, mistäs nyt tuulee? Sairaalasta. Mä nimittäin vähän selvitin asioita. Vai niin? Ja tulit samalla järkiis. Sä oot kyllä todella uskomaton. Kuvittelit todellakin, että sä pystyt noin vaan marssimaan mun ja mun perheen yli? Mut arvaa mitä? Sulla ei ole minkäänlaisia valtuuksia eikä minkäänlaisia oikeuksia.
Hanna nimeää lähimmän omaisensa itse ja mulla on tuota pikaa treffit kirurgia Hannan kanssa. Joten haluatko lähteä mukaan kuulemaan mun nimitystä? Anna on ollut erittäin väsynyt, mutta tilassa ei ole tapahtunut muutoksia. Eli todennäköisesti hän alkaa toipua hissukseen. Olette sitten nyt varma, että Hanna jaksaa miettiä tollaisia asioita? Eikö nyt ole syytä antaa hänen levätä? Rupesko todellisuus pelottaa järkimiestä? Nyt ei ole oikea aika. Eiköhän me mennä sisälle, niin saadaan Hannan päätös. Että mä pääsen tuomaan Sofian mahdollisimman pian vierailuun. Pieni hetki. Mä käyn varmistamassa, että Hanna on valveilla. Valitsi Hanna miten tahansa. Mä toivon, ettei tämä asia jää hiertää meidän välejä. Ei millään pahalla, mutta meidän välit on nyt aika häntä päässä meidän mun listalla. Pääasia, että Sofia pääsee käymään, niin Hanna saa voimia parantua. Mä ehdin kertoa Hannalle, että te olette täällä. Ja pohjusti vähän tätä asiaa ja häneltä tuli heti vastaus. No? Aleksi merkitään lähimmäksi omaiseksi. Äiti on sitten vähän hassun näköinen, mutta sama äiti se on. Ja sitten kun se näkee sut, niin se muistaa taas, että se haluaa parantua ja pääsee pian kotiin. Hei, mä toin tän pikkasen vähän piristää Hannaa. Joo, tuota Aleksi. Sano lääkärisedälle, hei, se on pitänyt äitistä hyvää huolta. Ei. Tämä ei nyt ole niin yksinkertaista. Katsos, aamuyöstä Hannan tajunnan taso alkoi taas laskea. Ja magneettikuvat paljasti uuden verenvuodon aivoissa. Hanna vaipui koomaan. Tehän kävitte nopeasti. No, miten ilahtuiko Hanna vai pelkäskö Sofia kauheasti? Kaikki ei mennyt ihan niin kuin suunniteltiin. No mikäs? Missä sun kirahvi on, kulta? Eikö sä kattoo, missä kirahvi on? Hanna on. Se on kohomassa. Mitä? Onko se nyt uudessa leikkauksessa? Se vuoto on sellaisessa paikassa, ettei sitä voi leikata ollenkaan. Niin että kiitos vaan sulle. Kiitos, ettei Hanna päässyt näkemään Sofiaa. Aleksi, mä oon pahoillani. Lähde helvettiin täältä. Kuulit sä?